Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa. Mitäs sulla on siinä? Hyvin pakattu paketti, ei nämä sakset pystytä. Mä en ole varma mitä nyt tulee, mutta mä luulen, että tää on mun ensimmäinen Subito-ostos. Subitonko laittoi osoitteen ja maksutiedot, niin sen jälkeen yhdellä klikkauksella voi sieltä tehdä löytöjä. Aivan. Grazie mille per il suo acquisto da tutti noi, Martta. Ja sitten on koirien tassun kuvia piirretty. Sitten menee vaikeammaksi. Mun mielestä se on kirjoittanut tähän nyt niin, että ei suosittele, että tuossa pesukoneessa, tiskikoneessa pesisi. Värit voi jotenkin aavistua tai jotain. Oliko se sen Martan tekemiä? Ei, kun nämä oli sen äitin vanhasta kokoelmasta. Sen äiti oli kai ranskalais-italialainen ja nämä on ranskalaisia teepannuja, olisiko nämä ollut 50-luvulta. Okei. Okay. Sitten hän on iloinen siitä, että ne tulee käyttöön. Ihan kaikkia sanoja ei ymmärrä, mutta minun mielestäni ymmärsin mitä se tuossa sanoo. Sitten se on laittanut jotain tämmöisiä shampoo-näytteitä. Tässä on se sen viesti. Paremmin italiaa osaa. Voi kääntää sen sanasta. Älä nytkö mä vakuuttavasti käänsin. No totta. Joo. Niin sinä luki, niin kuin näette. Ja nyt on kyllä hyvin pakattu. No nyt on todella hyvin. Tehdään tämmösiä unboxausvideoita. Niitä riittää. Ai, nyt. Saattaa olla muutama paketti tulossa. Oikeasti. Onko se enemmän tulossa näin? On. Mä sanoin sulle eilen, että kuinka kätevää sillä niin, on. Niin, sä et sanonut, että sä oot tilannut sen, että se on kätevää. Todellakin olen. Mä sanoin sen yhden tosi hienon lampu. Sä sanoit vaan, että se on hieno se lamppu. Tilasin sen. On. Yhden maljakon. Maljakon? No kyllä. Onkohan se päässyt se Martta tuntihinnoille, kun se on monta tuntia pakannut näitä. No, nää on ihan minit, kun siinä oli, että nää on 1-2 hengellä. Täällä on styroksia sisällä. No, mitä se vaikuttaa? En minä tiedä. Mitä se vaikuttaa? Martta on panostanut ihan täynnä tuosta styroksin sinippua. No, se on sanonut varmaan päälle. Mutta eihän se vaikuta. Onko se niinku henkinen tuki? On. Tää tulee tämmösinä millinpalasina täältä pois. Tästä tulee hyvä pitempi video. Onko se mulla olutta tässä? Tavallaan odottaa, että jos astiakaappi oli ihan jäätävää iso, eikä siinä ollut mittoja, ja sitten ei näissäkään ollut mittoja, että minkä kokoista nää on, niin nää on semmoset, että tilasin Kiinasta ja vähän tämmöiset miniatyyrit. Mutta ei olisi sanonut, että ne on yhdelle. Mutta olisin eikä luullut, että ne vähän isompia on, mutta nämä on todellakin yhdelle. Mutta tosi kaunis on tämä. Siihen on kansi jossain aina, siihen asti.
Tässä on varmaan kannet, sitten täällä on toinen. Tästä lehdestä siis tulee tää. Joo. Joo. Tästä saadaan yksi YouTube-episodi. 20 minuuttia paketin avaamista. Eikö ne ole suosittuja ne On se. paketin avausvideot? Oh. Se oli myös kirjoittanut tähän paketin päälle, että tuo on sitruuna ja tämä mä en muista mikä tämä on. Tomaatti. Ei. Ei. Olisiko se omena? Mutta siis näistähän me katsotaan, tutkitaan nämä tarkkaan, että miten nämä on tehty. Niin voi tehdä isommankin versio itse jos ostaa. Minä voin valaamalla tehdä tommosen. Samanlaisen. Niin. Ei tosta uskalla ottaa muottia. Mutta Niin. en mä usko, että näitä on tehty valaamalla. Ei ookaan. No en tiedä. En usko. Se on kuitenkin kaiverrettu tolle. Mä veikkaisin käsirakennusta, kun tässä on kaikki nämä on tämmösiä. No ne on selvästi joo. Mut niin, tää on kyllä ehkä reijattu tää ite pannunsa. Onko sillä oikeesti mennyt vähintään yhtä kauan pakatessa kuin mulla tuossa purkoissa? No kyllä. Se on päättänyt, että ne tulee. Ne tulee ehjänä perin. Niin, ehkä tää on reijattu toi tossa. Eikö se oo niinku omena? Tää on omena joo. Tässä on kans tämmönen lehtiosa, joka Joo. toimii. Tappomeela. Eli omena kansi. Hieno. Tää on hieno. Onko musta nää oli, niin mä halusin ihan jo sen takia, että mä voin tutkia, että miten ne on tehty. Kyllä. Voit ostaa keramiikkaa isosti sieltä ja sitten katsotaan. Voi kuule. Hoidossa. Älä. Sä just sanoit nauhalle tuo. Älä ostakaan. Mä ostin se iso astiakaappi ja vielä toisen astiakaapin tohon. Niin mulla on tilaa. Mä en tiedä raskiiko näitä käyttää. Eihän ne nyt kauhean kalliit ollut, mutta nämä on minusta ihanat. Niin sitten hirvittää, mutta niin se sanoo, että nämä on ollut vaan kaapissa, että ei näitä ole käytetty. Tänne sinulle jäi vähän vielä. Ai, se oli sekin laitettu styroksilla. Hienoja. Tän tyylisiä on monesti vähän siinä Potterikisassa, kun ne tekee niitä yksityiskohtia. Niin Oli tuommoisessa laatikossa oli noin 2 pikkuesinettä. kyllä. Ihan hienoja, mutta ei toki ihan niin hienoja kuin mitä itse on tehnyt. Näytä mulle tämmönen. Mitä? Ai näytätkö mä oon tehnyt tämmösen? Niin. Tässä mun käydä hakemassa mun omaa Voi sitten sä, et olla. ai niin, sulla on näitä sitruuna-aiheisia. On pelottaa, että kun mä alan näitä kääreitä pois, niin mä en silloin. Tästä voi ottaa mallia, miten tehdään realistinen sitruuna. No okei, ehkä se on tehty valaamalla, mutta ja ehkä jonkun muun muottiin, mutta kuitenkin. Ai niin, eikö se ollut sun? Eikö sulla oli se kurpitsa? Mulla oli kurpitsa, ei ollut edes minun. Niin oliko täällä oli vielä? Hienoa. Ne on aika kevyet. Ajatteliko? En ajatellut. Ei oo kauhean paksu. Näistähän meidän täytyy tehdä iltateet molemmille. Tekaasepa. Meillä on nyt nää oluet. Joo. Hyvä ostos. No näytäpä, no otappa nyt molempiin käsiin. Mutta nää niinku
Joo, nämä kannet ja kahvat ja lehet on samaa sarjaa. Ja sitten tänne sitruunaan on tehty tuommoinen. Tää vaikuttaa kauniilta. Mutta mä nyt yritin tähän enempi laimentaa jo kerralla, mutta kun mä vaan pelkään sitä, että miten hitsissä me saadaan pidettyä saman sävyisenä, kun jos sitä laimentelee, niin muuttuuko se sävy aina riippuu, että paljonko on vettä. Toki nyt mä tein silleen, että tuon loppuämpäri, niin sen saa kerralla sitten laimennettua siihen ämpäriin suoraan. En tiedä, tuleeko tästä kovin kaunista tälleen tästä rajamaksusta. En myöskään tiedä, että katsoako sitä koko muokuminen. Mutta sitten jos siihen vetäisi maalin teipin, niin mulla on tätäkin on niin epätasainen, että en tiedä, tuleeko siitä yhtään paremmin. En myöskään tiedä, että tekisikö italialainen maalari näin tarkkaan. Onkin paremmin kuin pitää pensseliä näin päin. Sä haluat maalata? Okei. Just ei tuon tympäinen tehdä. Ja nyt kai se on pelkkää. Niin. Mukavaa. Täytyy yrittää sitten tuolta noita reunoja, mitä mä oon nyt maalannut, niin sitten vähän niin kuin miksata tällä isolla pensselillä sen verran, mitä uskaltaa mennä siihen. Joo. Aika vaikeaa tuo rajaaminen. Mä en nyt ehkä opi sitä. Se kannattaakin pitää silleen, missä se on se pensseli, niin helppoa jotenkin sitten katorajaa, niin näin päin pitää sen pensseliä. Mutta on se silti aika vaikeaa. Mä laittaa yksi seinä ensin valmiiksi ennen kuin siirryt seuraavaan. Se vaalenee aika paljon. No, mä en tiedä, vaaleneeko se ensin ja taas sitten tummenee. Kello on noin 5:30 aamulla ja herättiin siihen, että alkoi ukkostaa. Jännä, että talvellakin voi tulla ukkonen. Oho, aika kirkasta. Tässä on tämmösiä säröjä. Joo. Varoit, ettei samalla kuin tuo äsken. Täytyypä katsoa. Meinas potkasta noita alkuvuutta. Mitäs nämä on? Olisiko ne naulakoita?
Miten nämä on naulakoitu? Ai niin kuin näin päin. Tähän. No en tiedä. Ei ne oo kyllä ehkä siltäkään näitä. Ei tää on rikki tästä. Eikö mä tääkin olisi ollut varmaan sitä keraamista vaan. Tää on rikki. Joo. Tuossa oli vielä yksi. Se oli ehejä, niin semmonen kapodimonte, semmonen korurasi, mutta se on semmoista ruskia valkoista bacon-sävystä. Niin musta ne ei oo ehkä niin. Ei, mä tykkään niistä värikkäämistä enemmän. Tässä on vissiin kahvimylly, tommonen keramiikka. Reikiä nämä. Mä en tiedä mikä idea siinä. Varo siitä sun repulla, että tuo tölövässä. Onko norsu posliinikaupassa? Ai minä? Kun sulla on vähän tapana rymmyyttää, niin mua hirvittää, kun sulla on reppukin. Elä peruuttele. Elä ihan oikeesti. Tulee kalliiksi. Ei tuu kalliiksi. Ei nää ollut kauhean kalliin. Kyllä se sitten laittaa kovaa hinnan. Mitä sä tekisit noin isossa morttelissa? Ei mitään, kun en oo vaan nähnyt tommosta aiemmin. Nyt on iso omena. En tiedä, ei ihan saa selvää. Tuo on Muranon lasia, tuo sininen vati, semmonen öljysupi tossa myynnissä. Ja tuokin on varmaan toi, mikä on tossa toi. Se onkin aika jännä. Se on ihan hieno. Otapa tuota maljakkoa, sekin on tommonen. Niin siellä on sisällä nuo värit tolleen jännästi. Ollaanko niin kiinnostuneita? Mä en tykkää tosta keltaisesta väristä. Musta se on nätti. Nuo sisävärit ei oo niinkään nätit. Meillä on nyt selvästi eri maku. Olisiko tämmönen kaunis? Aika saman näköinen kuin mitä ne kaikki. Katoppa tuolla on Hai fatto tutto, fai tutto tu. Fai tutto tu. Perché 2 minuti sono con tuo fratello che muore di tuo sama, eikö oo? O ti fermi. Tää on hieno. Onko tää aika hieno? Onko tää kello? Voisiko täällä joku, tää näyttää lampulta, öljylampulta, mutta en tiedä. Ja tässä lukee joku. En mä saa selvää. Ne conosce i scricchieri? Questi sono i bio francesi. Lentojoikkari. Osaamme siinä kuule Oregonin laipalla moottorisahaakin. No mitäpä nuo kynttiläjalat on tuossa? Rumia. Eikä oo. Onne painoat. Kultaisemman värinen. No se on patinoitunut erillä lailla. En tiedä, mikä muu se voi olla. Niin. Erilainen. Tuosta toisesta irronnut tai katkennut nuo, mitkä on tuolla muovien sisällä. Vähän näin. Eikö nääkin ole messinkiä? Joo.
Artekin tyylinen, mutta paikallista näkemistä. Tuo olisi kyllä kätevä siihen parvekkeelle, tuo missä on 2 tolleen vierekkäin. Mutta siis nää on kylmät, kun ne on metallia. Niin pitää laittaa, kato tätä. Se on hankalaa joka kerta vai? Samanlainen kuin se äskeinen, mitä katsottiin. Aika saman tyylinen. Ei se ihan Mutta tosi saman tyylinen olisi, niin sitten saisi 2 samanlaista. Olisi pitänyt olla aurinkolasi. Kyllä. Ei sillä ole hellaa. Tää on halakki täältä sisään. Joo. No sitä mä mietin, Pilalla. että miten se kestää. Ei se kestä. Ei se kestä. No, tässä on hyvä systeemi. Niin kun kääntää Katoppa sen. nyt, kun teet tämmösiä. Ai minä teen. Niin, no et tämmösiä, mutta jotain kannuja jos joskus teet. Niin toisella puolella on kolo, mutta kannessa on molemmissa puolissa nuo ulokkeet. Ensin pitää laittaa tuo ja sitten tästä kääntää. Sitten se pysyy. Tää on itse tehty, ei oo ihan tästä on lähtenyt palaan. Katoppa miten hienoa lasitus tässä on ollut. Tuosta on jäänyt lasitus vähän uupumaan, mutta muuten on tosi kaunis lasitus. Oh, en tiedä mitä on tehty. Onko tuo puhaltamalla tehty vai? En mä tiedä miten tämmöistä. Saippualla ehkä. Tää harmi kun tää on rikki. Niin, otatko sä nuo tikkaat sieltä ylhäältä maailmalta? En tarvi. Anna mulle se keskikokoinen ja sitten tuo luutu. No niin. Vielä yhdet kaikki. Okei. Okay. Silmulla sit valluu eikä pysty nostamaan. Semmosta se on. Ai ai ai. Täällähän on mielenkiintoista yrittää liikkua. No niin, mitäs kannettiin sisällä? Saako jonkunlaisen selonteon? Toimitusjohtaja, kirjoituspöytä. Kyllä. Ministerityylinen nahkakannella. Ja sitten tuonne marmoripöytä ja sitten marmorilamppu. Se oli jo Suomesta yksi harvoista mitä tuotiin. Joo, ja ihan tuhottoman paljon. Kyllä, painaa, mitä se painaa? 60 kiloa se jalka. Joo. Sitä voisi alkaa asentelemaan, koska tässä on aika hämärtää luonne. Niin Kieltämättä.
Siinä sitä tavaraa taas ois. Jos mä otan sitä avausta, niin mene sä sinne ylös maailmaan. Pitääkö laittaa katteen väliin? Onko tässä tehty tää listanpäällinen jo? Ei. Ei oo siihen loppuun. Tämä oli ensimmäinen seinä, mikä maalattiin tänään uudelleen, niin tästä alkaa ehkä pikkuhiljaa näkeen ton salvian vihreän värisävyn ja tonne katon maalarin kalkkimaalin valkoiseen kun vertaa, niin näkee ton. Mutta tää todennäköisesti vielä tästä vähän tummuu nyt, kun se kuivuu kokonaan ja sitten myös tasoittuu kuivuessaan. Mutta jää toki semmonen niin kuin eläväinen pinta. No niin, huomenna nähdään sitten. Riittääkö 2 maalikerrosta vai maalataanko vielä 3. kerros? Jos sä laittaa tähän silleen tuon ikkunan eteen, niin se pitäisi saada siihen. Saiko ne siis sen pois? Joo, se toisen eri. Saisikohan se hiissattua jotenkin täältä näin sitten taaksepäin, että se olisi otteen? Kokeillaan. Aivan hullun painoa. Mihin vielä? Tuohon noin. Häh? Tuohon noin. Maahan. Vai tähän maahan? Ehkä 5 senttiä vielä tänne päin. Nui. Ja sitten siihen seinään. No niin, sitten onkin mielenkiintoista, että ne saadaan tuo marmori. Kun se näyttää ehkä vähän isolta tässä. No miten ne vedetään tähän vielä autotupevalla laittaa toiselle puolelle? Niin tähän tulee se pikkupöytä, mikä on tuossa alhaalla, ja kantaa se tähän ylös. Niin. Tietysti se, että jos se olisi tällä puolella, niin silloin se voisi olla heti tuossa reunassa. Tähän nyt ei ole kauhean painoa, pitäisikö tällä kokeilla ennen kuin laittaa tuon maailmaan. Onko se kuitenkin paremmin näköinen siinä? Mietitäänpä hetki miten päin se on, vaikka se symmetrinen. Eikö se ollut äsken toisinpäin? Kun meillä oli eri sivulla, niin silloin me oltaisiin nostettu näin, mutta nyt me käännettiin tuo, niin se pää on tuonne ikkunan päähän. No niin, se on siinä. Ja tästä puuttuu nyt sitten se osa. Kato, tää vastakappale. Se ei toimi. Mutta täytyy käydä. Mutta mä luulen, että meidän niissä epäkunnossa olevissa pitäisi olla hyvinkin samanlaiset. Tai sitten hoitaa siitä liikkeestä. Joo, samoin sitten kun pystyt kantelemaan lisää, niin se sänky ja yöpöydät. Se verho. Eikö tässä oikeastaan ole oikein semmoista... No tähän tietysti voi laittaa peilin tähän. Kun mä laitan, onko se kiva, kun jos vaatteita hakkeilee, niin ollaan joku peili täälläkin. Onko se vähän? Ja sitten tähän voisi laittaa
Mutta sitten verho tulee ensin. Ja sitten se veivi pitäisi olla jossain tässä. Se on melkein ainoa paikka. Mä ajattelin, että tästä olisi ollut korkeasti tilaa isommallekin taululle. Mutta ei tässä ole, kun se korkein tila menee tuonne komerasydämukseen. Laitaanko me lopuksi vasta sitten tuonne seinään kiinni se? Niin vaan. Tää on nyt tänne reunalle. Osaatko se sieltä päästä? Se on sinne pään päähän ja eikö tää kannata periaatteessa työntää mahdollisimman tonne? Niin sitten meillä mahtuu mahdollisimman isommat. Mutta miksihän me on halunnut laittaa ne? Siis saahan nää laittaa varmaan miten päin vaan. Siis mä luulen, että nämä on tarkoitettu toisinpäin, koska tuohan pitää sen patjan paikallaan. Niin, pitäisikö laittaa? Pitäisikö kokeilla sillä ja katsoa, mahtuuko ne 2 metristä patjat. Sitten jos ei ne mahuu, niin sitten vaihdetaan näin päin. Miten sä sen? Laitatko sen ihan vankaan? Solmu ja sitten ruseen. Voi olla, että sun sormi. Mä voin laittaa. Puolikasuuset. Niin mäkin teen. Minä yritin kokonaista, kun sinä sanoit. Konseetti. No ei. Ai mä laitan. Säästö. Eikö se messinki mene tämmöiseksi salvian väliseksi, jos se hapettuu? Haluatko, se on kupari. Niin, tää messinki vaan tuumuu. Tämähän on niinku kuparia ja mitä messinkiä? Sinkkiä vai tinaa? Mikä? Messinki. Ne. Tämä on kaikkea aloja asiantuntija. No miten ei edes tiedä tommosta? En minä tiedä. Täytyy kysyä. Säkkiä teet. Kupari ja sinkki. Enkö sanonutkin niin? Sun. Messinki sisältää enemmän kuparia eli 80 pinnaa, eli niitä on vähän punertavia. Ja keltamessinki 67 kuparia, 3 sinkkiä, niin tulee keltaista. Aika hyvin on lisätty, mutta se voi ehkä laittaa nuo yöpäivät tuohon töpseliin eteen. Ei. No, mutta voimme laittaa vähän tämmöisiä. Voi. Itse asiassa mä mietin, että jos tää olisi mun puoli. Kyllä. Kaulutana ovesta. Sinä olet nuoremmin syyttä. Tässäkin oli näköjään vikoja tässä peilissä. Ei tää on ollut ylösalaisin, niin se ei oo näkynyt. Täällä päässä on tää kiinnitys. Niin nää näkyy nyt nää viat. Sitten jos tää laittaisi sen kiinnityksen toiseen päähän, niin taas paljon siistiä näköinen. Kannattaisiko se tehdä niin? No melkein. Tässä on nyt pettaukset vanhoilla vuodenvaatteilla. Nyt tässä on väliaikaiset patjat, että pitää miettiä, jos löytyisi joku vähän matalampi patja nilliiltä tai menisi noin paljon toi sängyn pääty piiloon. Täytyy tutkia vaihtoehtoja. Sitten tuotiin myös matto tänne tuolta alakerrasta. Se oli meillä olohuoneessa hetken aikaa ja ehkä se sopii paremmin tänne. Se on vähän pieni olohuoneeseen tässä. Mä ajattelen, että tää voi olla ihan kiva näin. Ja sit jos tuntuu, voi tohon sängyn molemmin puolin vielä jotkut matot laittaa. Mut ehkä jopa näin riittää. Ja
Tässä voi levittää joogamaton tuohon päälle ja joogailla aamujoogat sitten mukavasti. Ihan uusi kissa. Kattoo ihmeessä. Niin, kuka meillä on siellä? Ei hän ala millekään. Oho. Naksut olis kyllä kelvannut. Peilissä oli entisessä yläreunassa vähän kolmoja, niin vaihdettiin kiinnitys toisinpäin. Kyllä nyt paha jälkeen. Pahan näköisen reijän tei. Just ei saata. Tää paikka se pystyy paikassa. Mä laitan tää nyt päivällä, käänsin tämän maton näin päin, kun mä menee nämä lattia lauankin näin päin parketit. No. Olisiko siinä? Kokeilu siinä. Joo. Esterat. Sinulla on lattialle jäänyt assu. Pitäisikö sun täältä painaa? Ylemmäs. Aina pistää ihan vatukassi suoraan. Teemme tämä talo ei oo suoraan. Ohohoho. Kyllä on. No tästähän näkyy hyvin. Tuliko nyt sulle oikea korkeus, kun Okka leikkaantuu pois. Eikö se ole? just näkyy? Ehkä sä löydät sitten taas viikon päästä Hienomman peilin. hieman peiliin ja ostat sen ja nää siirtyy sitten aina jotain. Niin, me tarvitaan vielä aika monta peiliä. Ainakin 2. Sittenhän niitä voi ostaa surutta. Vaikka mä en tiedä, että pitääkö jokaisessa makuuhuoneessa olla peilit vai riittääkö, että on eteisessä. On peilit. Että sulla on solamusanne. Vaikea. Tänne aikaa. Missä se? Mä en tiedä, no ne on solamusanne jout sulla siinä. Mä en tiedä, miten sä saat ne aina sillä. Se on myös sun jalaa ympäri. Varatut kaavukset. Ei jätetä niitä tänne. Eikä. Ei. Nää just oli. Minä näen, että sinä olit jättänyt Just sen. oli jättänyt sen. Ei. Unelmaelämä Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämä Piemontessa.